Hei, minä olen Tuomas Soikkeli ja tervetuloa kanavallani The Other Finnish Guy. Tänään vilkaisemme tekemääni taivutuslisälausaa pieneen pöytäprässiini. Sen avulla voin taivuttaa 30 senttiä leveitä ja 5 milliä paksuja levyjä. Paksuutta rajoittava tekijä tässä tapauksessa on alavasteen terien väli, joka määrittää myös taivutussäteen. Jos rakoa kasvattaisi, olisi mahdollista taivuttaa myös paksumpaakin levyjä, jolloin myös taivutussäte kasvaisi. Jouset ovat tällaiset kuorma-auton venttiileistä. Lyhensin ne sopivan mittaan. Ne ovat hyvin jäykät ja sopivat hyvin tähän käyttötarkoitukseen. Akselit ovat leikattu tämmöisestä isosta silmukkaruuvista, mikä oli yllättävää kyllä paljon halvempi kuin ostaa itse akselia. Nämä ovat myös akselia, tai Suomessa sanotaan ainestankoa, eli niissä on reikä valmiina. Katselin vain kaupassa niihin sopivan akselin, kuten minun ei tarvinnut porata yhtä ainutta reikää. Itse taivutusterä on siis tehty 10 millin levystä. Oleellisin seikka on se, että tässä on tarkka suorakulma ja myös se, että nämä reijät ovat samassa suunnassa terän kanssa. Merkkasin sivuille 8 millin etäisyydelle viivat molemmin puolin sekä päähän 4 millin etäisyydelle reunasta ja hioin aineen pois viivoja myöten. Näin keskelle jää 2 milliä leveä suora pinta. Nämä ovat myös jälleen silloitettu päistä kiinni, jonka jälkeen katko hitsattu molemmin puolin. Koska levy on leikattu suoraan ja rakenne on suorakulmainen, paine, joka täältä tulee, kohdistuu suoraan terään. Sen ansiosta näihin ohjausakseleihin ei tarvitse laittaa holkkeja, koska ne eivät juurikaan kosketa reikiin. Lähinnä vain pitävät sen niin oikealla paikalla taivutusta aloittaessa. Muu materiaali on kaatopaikkatavaraa, vähän kolhuja, mutta nuohan ei haittaa. 10 ja 20 millin levyä sekä 25 millin akselia. Tuo nyt sitten oli 22 millin akselia. Itse kasaamisen aloitin kiinnittämällä alavasteen. Hitsasin tangot päistä kohdalleen. Mitoitushan onnistuu helposti, kun asettaa väliin 10 millin levyn, joka on terän paksuus, sekä 5 millin levyt molemmin puolin. Puristin ne puristamalla yhteen, silloitin päistä, jonka jälkeen puristin tangon levyä vasten ruuvipenkissä ja hitsasin katkohitseillä ulkopuolet. Puristaminen on sinällään merkityksellinen seikka, koska hitsaus jäähtyessään aina kutistuu ja se pyrkisin myös siinä tapauksessa nostamaan tankoa ylöspäin. Ja kun se on puristettu tiukasti ruuvipenkissä toisiaan vasten, niin tätä ei tapahdu. Sisäpuolen hitsaaminen olisi aika hankalaa, mutta onneksi sitä ei tässä tapauksessa tarvitsekaan, koska voima, joka vaikuttaa tankoihin, tulee ylhäältä päin ja hieman
työntää myös, mutta pääasiassa voima on ikään kuin tämmöinen, joka pyrkii pyörittämään akselia, jolloin ulkopuolella olevat hitsit jarruttavat tankoa, jolloin se ei pääse painumaan ulospäin. Joten sisäpuolta ei edes tarvitse hitsata. Rakenne on vahva ilman niitäkin. Tangot on leikattu suoraan. Se on hyvin oleellinen seikka ja helpottaa niiden pystyyn saamista. Katkaisuun käytin tätä evolutiivinen katkaisusahaa, jonka avulla sain hyvin suoran katkaisupinnan. Ja jälleen puristin tangon ruuvipenkin väliin, jonka jälkeen hitsasin nämä saunat. Lyhensin jouset kulmahiomakoneella. Jousesta itsessään näkee, että katkaisun jälkeen pinta ei ole tasainen, mikä olisi oleellista, jotta se istuisi hyvin puristimeen. Noin. Nyt pienellä viimeistelyhionolla pinnasta tulee tasainen. Tässä vaiheessa kun jousi on vielä lämmin, se on syytä ulottaa kylmään veteen ja karkaista. Näin se myös pysyy kovana ja jousi toimii niin kuin ennenkin. Pitkiä kappaleita taivuttaessa vinossa oleva taivutuslisäosa mahdollistaa minun itse asettua lähemmäksi prässiä, jolloin sen käyttäminen on helpompaa. Jos se olisi kohti suoraan, se pidemmät levyt osoittaisivat suoraan vatsaani ja se olisi hieman hankalampaa. Tarkistan levyn suoraan yläterästä, jolloin taivutuskin tulee suoraan levyn sivuihin nähden. Näin.